Tervetuloa tänne Muay Tribe-salille seuraamaan meidän ottelijan Ebrahim Reshain, tuttavallisemmin Ebin, valmistautumisiin tuleviin tainyrkkeilyn SM-kisoihin. SM-kisat tosiaan on viikon päästä Tikkurilan urheilutalolla perjantai, lauantai ja sunnuntai päivinä kolmen päivän turnauksena. Ja nyt tässä ollaan ihan loppumetreillä tässä kisavalmisteluissa. Ensi viikolla sitten on enemmän painonvetoa luvassa ja nyt on vielä jotain tästä treeniosuudesta pätkän niin timangiin. Ja Ebinistä sen verran, kaveri on tehnyt täällä Muay Tribe-salilla nyt pari vuotta Afganistanista alun perin ja muuttanut Suomeen. Ja tosi hyvin jaksanut käydä treeneissä ja kehittynyt tässä hyvin. Tämä on Muay Tribein ensimmäinen ottelija tainyrkkeilyn SM-kisoissa kolmen vuoden Muay Tribein historian aikana. Pari lyöntiä alakoutta. Tosi jännittävää aikaa ja hienoa, että olette päässeet seuraamaan tätä meidän salin tainyrkkeilyyn perinteiden mukaan kuuluu ennen ottelua tehtävä paikkuutanssi. Tää on tärkeä traditio, silloin kun lähdetään ottaa ammattilaisotteluita tai tärkeimpiä matseja, niin kuin nyt SM-kilpailussa, niin silloin tässä edustetaan omaa salia ja omaa valmentajan kunnioitetaan tämän tanssilla ja samalla myös valmistautaa itse otteluun. Sitten ysärit. 150. Sha! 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 Tauko.